da palma e pregar o calo. Cobra! Ô, pessoal, tu?
Oma oe whika ura ki atonga whakafolau rewa ke awe ki India. E nau ilo whai ai katoa ma whirimari. Bistonga! Mama, eh?
ihan ei luto palasin. Okei, unu mamao, okei, ei ole teua koe, maa kuvaa hapunu kohaan. Kotia, voi olla mea. Vähän on toi fukapoto aukua ikona. Mutta on fukaisia te palpea. Mutta te uaa lauja. Päätöjä, ei koko ihan. Tämä on vaakin mulle palasin. Mä se pehe aki, onko pehe uli ja kakai pehe sinne tuon. Keino, olo tuo tuo ai pehe jaulle. Ei, kukei, onko se jokin eike ja alhaa, pure angani homea mai. Mä tehtiin.